koive kattoo kaviot ristiin Harri ja hassun huiskeeseen, turneeseen tyskeeseen. Kuka jalkoja heiluttaa? Kuka on kuningas? Mikä on maa? Mikä on maa? Pumppaa kuningas, jumppaa koivet kattoon kaviot ristiin Harri ja hassun huiskeeseen, turneeseen tyskeeseen. Pumppaa kuningas, jumppaa koivet kattoo kaviot ristiin Harri ja hassun huiskeeseen, turneeseen tyskeeseen. Pumppaa kuningas, jumppaa koivet kattoo kaviot ristiin Harri ja hassun huiskeeseen, turneeseen tyskeeseen. Kuka jalkoja heiluttaa? Kuka on kuningas? Mikä on maa? Mikä on maa? Pumppaa kuningas, jumppaa koivet kattoon kaviot ristiin Harri ja hassun huiskeeseen, turneeseen tyskeeseen. Paina.